nyt me ollaan tyhjennetty tätä sivurakennusta. Ja mä säikähdin, kun mä tulin tänne sisälle. Tuohon oli rakentunut oravan pesä. Ja kun mä avasin ton oven ja mä otin tästä jotain tavaraa, niin se orava hyppäsi mun olkapäälle ja juoksi pois. Mä en tiedä, että palaako se nyt enää takaisin. Ja miten me tolle oravan pesälle tehdään. Tuolla on yksi semmonen luukku, mistä on tullut sähköjohto, että me ollaan saatu pihavaloille. Silloin kun oli jouluvalot, niin otettu sähköä täältä. Niin mä ajattelin laittaa siihen päälle se ritilä. Mä googletin sitten, että oravilla on yleensä varapesiä ja muita pesiäkin, niin paras on se, että tukkii vaan kaikki reijät, että se ei pääsisi tänne näin. Mut tuntuu jotenkin kamalalta, että jos sillä on vaikka poikasia, jos se oli vaikka naaressa, sillä on poikasia ja se olisi nyt tekemässä niille pesää, niin ottaa toi tuolta pois, mutta eihän se siellä voi olla. Ja toi on tullut hirveän nopeasti, tota ei ollut siis muutama päivä sitten. Se on tullut nopeasti ja me otettiin varovasti Deniksen puhelimella sieltä ylhäältä kuva, niin se oli ihan tyhjä, että siellä ei ainakaan nyt ole poikasia, mutta mä en tiedä kuulitteko ton äänen. Meidän pihassa on vihainen fasaani, sillä on varmaan pesä tässä jossain lähellä, niin se aina huutelee tuolta ja vaani tota meidän pihaympäristöä. Me ollaan vähän pelätään Vellan kanssa sitä. Me ollaan vasta tyhjennetty pelkästään se tois... Hyisiä se fasani on. Me ollaan vasta tyhjennetty pelkästään toi sivurakennus ja toi alkaa toi lava olla jo täynnä. Meillä on vielä puuliiteri ja meidän talon ullakko, mitä meidän pitäisi tyhjentää, niin saa nähdä, riittääkö toi lava edes meille. Mä ajun tosiaan sen sivurakennuksen ikkunat ja mä mietin, että ne vois ehkä kunnostaa ja maalaa noi ikkunakarmit. Meidän pitäisi tää talo maalata, mut kun tää on museosuojeltu ulkopuolelta, niin meidän pitää kysyä sieltä museovirastosta, että varmaan se just se punamultamaali, millä toi alunperinkin maalattu, niin sillä varmaan sitten tehdään se ulkopinta, mutta et mitä noihin ikkunakarmiin käytetään, et mikä maali siihen kuuluu, niin ne vois sitten samalla uusia ja maalata ne ikkunakarmit. Nyt on jo ilta ja me jatketaan nyt tuota sivurakennusprojektia, mutta mä ajattelin, että mä tuun sanoa teille nopeasti vähän siitä mun viime videon liittyen, kun mä kerroin viime videolla, että mä haluaisin tehdä sellaista sisältöä, missä on tekstit. Ja mä oon tehnytkin jo pari videoa, että mä en siinä niin paljon juttele, vaan että siinä on ne tekstitys. Ja te otitte sen asian tosi hyvin vastaan. Moni teistä sanoi myös, että tykkää mun äänestä ja haluaa kuulla mun höpötyksiä. Ja niin mä ajattelinkin, että mä teen varmasti molempia. Että on sellaisia videoita, missä mä juttelen ja sitten on sellaisia videoita, missä on se tekstitys ja mä niin kun, tavallaan kerron sen tarinan sen tekstityksen kautta. Mä oon nyt jotenkin ihastunut tekemään niitä videoita, musta se on ollut tosi kivaa ja mä en tiedä mikä siinä on, mutta mä oon tykännyt ihan hirveästi. Mä oon saanut tavallaan uudenlaista intoa tehdä näitä videoita. Mä oon tehnyt näitä jo monta vuotta, niin se voi olla, että se on vaan kun se on uutta ja erilaista, niin sen takia se tuntuu niin kivalta. Mutta se on ollut todella kivaa tehdä niitä ja se oli ihanaa, että totitte sen niin hyvin vastaan. Ja musta se oli kiva, että niin moni kommentoi ja sitten, että siellä pysyi mun tilaajat, ettei sieltä ehkä muutama lähti pois. Mutta sitten jos ei tykkääkään, niin pitää tämä olla semmoista, mistä mä, niin kun, mitä mä tykkään tehdä, että mä sitä haluan tehdä. Kuuluu naapureiden lasten leikit tänne. Mutta niin mä olisin vaan tulla sanomaan, että kiitos, että otitte sen niin hyvin vastaan. Ja teen jatkossa nyt sit varmaan molempia, että on niitä, missä mä juttelen ja höpätän, ja sitten on niitä, mitkä on tekstitettyä. Mä laitan ne nyt tänne, missä on se tekstitys, niin mä laitan ne omaan soittolistaan. Että jos joku ei halua semmoista katsoa, niin sitten ei ole pakko. Sitten voi tietää vähän, että löytää sieltä. Siivotaanko me sivurakennusta? Joo. Tuleeko siitä sun mielestä hyvä? Tulee. Voit nostaa poviisi. Ai sä voit olla sivuspoliisi vai? Joo. No sitä tarvitaan kyllä. Muutenhan me ihan laiskotellaan. Niin kuin nytkin mä vaan istun täällä. Ei siitä tyhjentää. Täällä on tämmönen yläkertakin tässä rakennuksessa. Löytän tänne tommoset portaat. Täällä on tällaista ullakkotilaa. Täällä on ollut jotain meillä varastossa myös. Ja täälläkin on tyhjennettävää vielä. Oi ei. Korolaajoilta. CD-vaihtaja pauhas. Mitä leviä siellä on? Suuri osa on poltettuja, mutta on tässä Nässiä ja DMX ja Junkmailia.
Offspringin, Springsteenin, Sepultura. Hard and heavy kokoelma. Tässä on hyvinkin laidasta laittaa. Mä oon aina rakastanut tämmösiä vanhoja ullakoita. Musta näissä on jotain tajanomaista. Mähän tein sinne meidän päätalon ullakolle silloin viime vuonna semmosen kesähuoneen, missä voi olla. Sitten mietin tännekin, jos olisi vaikka mitä ihania juttuja, mutta on kyllä aika huonossa kunnossa tää ullakko. Ehkä me keskitytään tohon alakertaan nytten.